Tervehdys, minä olen Vokki ja tämä on Laser Squadin 5. osa, eli Paradise Valley. Ja nyt pikkuhista ääniongelmista johtuen, niin mä testaan nyt tän Xbox-ohjaimen kanssa tässä vielä tämmöstä, että mä pelaan tällä, että se on tuolla pöydän alla ja vähän piilossa, niin katsotaan tuleeko sitä napsuntaa tähän viimeiseen videoon. Eli Paradise Valley. Mä en muista yhtään minkä näköinen kenttä tää on. Sen verran tuossa, no joo, Players 1 ja 1-7, eli taas mennään nelosvalo vaikeustasolla. Niin. Mitäs? Jaa, no, se kaatus siihen. Noniin. Guru Meditation. Voisinpa sanoa, että siitä on pitkä aika, kun on nähnyt ton ilmoituksen viimeksi, mutta kyllä tää emulaattori niin tekee no toisinaan. Eli otetaan uusiksi. One player ja level 4 ja ei, tää peli ei toimi. Eli otetaan asetukset esille ja katsotaan, jos toi olisi levyaseman simulointinopeudesta kiinni tällä kertaa. Eli uusi yritys. Okei. Ei ollut kyse simulointinopeudesta eikä Kickstart-romista. Pieni mysteeriksi, mikä siinä oli vikana. Mutta täällä oli onneksi pelin mukana toinenkin levyke. Ja en kyllä tiedä, mitä tässä tapahtuu, että mikä versio tää nyt on. Mutta katsotaan. Tää näytti ainakin tuossa pikassa testissä toimivan. Ja tässä on samat 5 kenttää. Mä en tiedä, onko se PC-versiossa vasta vai minkä koneen versiossa, mutta se on olemassa 6. ja 7. kenttä ilmeisesti. Mut oho. Ne ei nyt hirveesti. Joo, how many players? 1. Ja vaikeustaso 4. Noin. Eli oho. Credit 150. Tuo ei kuulosta kovin hyvältä. No. Tässä tarvisikohan ne edes laittaa yhtä armoria. Kai sitä nyt yksi sentään. Ei ne kestä varmaan yhtään osumaa. Niin, mitähän oli sanomassa? Niin, joo. Tähän on olemassa kuulemma 6. ja 7. kenttä, mutta ne nyt ei hirveästi kiinnosta, jos ne on PC-versiossa. Ja tästä kentästä äänenäs muistaa, että minkä näköinen maisema täällä odottaa. Ja sit tarkemmin, että mitä tässä kentässä pitäisi niinku käytännössä tehdä, niin sekin on hakusissa. Mutta kun että tää on jonkinnäköinen no sanotaan, että eskorttitehtävä, että pitää viedä joku laite johonkin ja sillä ehkä voittaa. Mut ehkä voidaan olettaa, että tappamalla kaikki viholliset, niin taas voittaa tän kentän. Tosin edellisessä kentässä siinä olisi ilmeisesti tullut vähän niinku loputtomasti joukkoja. Ja niistähän sai pisteitä, kun niitä tippui siellä. No, voidaan sanoa, että tappamalla kaikki siinäkin. Vai
vaikka se ei nyt ihan kaikkea tarkoittanut. Just. Uskaltaako autokannonia oikeasti käyttää? Mä en... Sen verran mulla on tosiaan, että mulla on kakkosnäytöllä kartta, joka näyttää vähän, että missä kaikki käytävät on ja näin, mutta... Mutta se ei kyllä kerro koko todellisuutta, että onko autokannoni sitten loppujen lopuksi kovinkaan hyödyllinen tässä kentässä, että... Kyllä siellä jonkin verran avointa tilaa näkyvissä. Katsotaas Marsekin ammuksia. Niin tossa, Marsek Clip. Noin. Ja autokannoni nyt ei saa sitten... Hei, mitäs tuolla on oikeassa alakulmassa tommonen... Onks toi nuottiavain? Mä en tiedä, saiskohan tähän nyt sitten äänitehosteet jotenkin päälle tässä vaiheessa. Kun huhun mukaan tässä pitäisi sellaiset olla, ja ne on kuulemma hirveet. Sen takia kaikki pelaa aina musiikilla. Mut... Olisi se kiva kuulla ne. Itsekin. Mut... Ehkä... Corporal Hansen. Ja tällä on ilmeisesti toi vihreä se laite, joka pitää viedä turvaan. Okei, ja täällä voi aloittaa... Jaas, mitäs täällä on? Vettä. Ja jonkinmoinen luolasto. Tää ei oo yhteydessä tonne... yläosaan mapista. Tää on just niinku... No, tutkitaas vielä vähän lisää, että mitä täällä... Tuolla on joku arkku. Voidaan olettaa, että siellä on jotain tärkeitä. Tuolla on ovi. Aha, ja kaksi arkkua. Onkohan toi ovi niin... joku räjäytettävä? Jos on, niin... Tää tehtävä menikin sitten jo tosi hyvin. No. Mä lähetän kaksi tyyppiä tuolle yläarkulle. Ja sit loput kohti sitä huonetta. Rebel Squad ja Aliens vastassa, okei. No. Ainakin tää kenttä näyttää sinällään niinku mukavalta, että... Unohdetaan se, että tää on viimeinen kenttä. Ja todennäköisesti aikas vaikea. Joo. Ja noitten kukkien läpi ei varmaan näe. Eikä pysty ampuu. Sen verran mä testasin tuossa välissä, että jos noita keltaisia kukkia päin menee, niin se vetää sitten close combatia siihen. Et ne toimii varmasti suojanakin. Mut no niin, nyt on tää viimeinen kenttä. Ja nyt mä koitan tässä uutta taktiikkaa, että tosiaan tää ohjain on täällä pöydän alapuolella, niin siitä ei ehkä sitten kuulu tähän videolle asti toi hervoton aksutus. Oho, ensin ase käteen. Mä en tiedä, onks tää jotenkin tää mun Xbox-ohjain mennyt huonoks, vai onks tää nyt joku huono väliversio, kun tää naksuttaa siis aikas paljon. Mikäs tää on tää spesiaali? Eli joo, security device.
Lightsaber. Ok. Tää vaikuttaa sniperilta. Eli se voidaan jättää sinne. Tää kenttä ei vaikuta niinku kovinkaan suurelta. Mulla ei ole hervottavasti porukkaa. Noni. Just, ja autokannoni on sitten tässä. Eli Red Fax. Red Fax nimi täytyy painaa mieleen. Ettei käy niin kuin viime kentässä. Sitä myös edesauttoi se, ettei muistanut, että... Oho. No niin, tulee mokailta oikein kunnolla. Niin, sitä kyllä edesauttoi se, että... Ei muistanut, missä... Omat tyypit on, koska näköjään Opportunity Fireissa tää ei näytä omia niin kuin ollenkaan siinä. Ainoastaan viholliset ja sen kuka on ampumassa. Hetkinen, 34 pistettä. Aha! Entäs toi? Okei! Okay. Eli nää on kaikki close combatia, jos niihin törmää. Hyvä tietää. Next unit ja next unit. Eiköhän koko porukalla oo aseet. Venomous Blurge. Blurgs. Okei. Okay. Sektoidi. No. Katsotaan. Niin joo, taas. Unohdin laskee. Sektoideja ja Venomous Blurreja. Water Dwellereitä. Ok. Ekalla vuorolla ei hirveesti odotakaan actionia. Mut siis... Ei, hitto. Jos nää kaikki on... close combatia, niin... En täällä pääse etenee. Tää onkin sitten... Kokeillaas, kuka on Redfax toi? Tuolla olisi käytävä. Niin joo, nyt sitten... Jos mä koitan seuraavalla vuorolla ampua tonne noita puskia... Tää onkin sit... Oh, jaamoka. Noin. Tää onkin sitten mielenkiintoista, että miten tää homma etenee. Että onko se lightsaber-juttu just sitä varten, että vedetään noin puskat matalaksi. Eli voi olla, että... Eiks tää pikkupuskakin ollut? Juu. Just. Mut pystyyköhän niitten yli ampuu? Se on nyt varmaan se suurin kysymys tässä vaiheessa. Vuoroja on varmaan ihan tarpeeksi käytettävissä. Varovaisesti edetään. Ja ehkä todetaan, että ei tästä mitään tule. Next, next. Onks toi nyt tuo takana vielä? Cold Bear. Tää on kyllä siis todella viemäinen kenttä sitten, kun
Mä oletin, että noitten puskien ylitten niin voisi juosta vaan. Venemisblöds. Terrain Marsh. Ground. Ground. Misähän tuommoista Marsia on sitten? Suotako se nyt tarkoittaa suomeksi? Ja tää on Terrain on Water. Tää on nyt taas vähän, että... No. Perusplääni, että täytyy vaan tappaa ne... Niistä niin paljon kuin pystyy ja katsotaan miten... Victory Pointsit lähtee kehittyy. Ok. Onks tää nyt? Red Flags. Katotaas. Ok. Jos ampuu vaikka tonne. Kolme shottia. Hienosti lakoo. No. Olisi pitänyt ottaa yksi autokannoni lisää. Ei. Noikin pitää sitten kaikki raivata pois. Autokannonilla pystyy raivaan ton alaosan hyvin. No itse asiassa tosta jos vetää yläviistoon, niin... Kyllä sieltäkin lähtee sitten toi yläporukalle reittiä. Mut mä vähän luulen, että toi Marsekki on tarpeeksi hyvä. Se vaan tekee sitten pienemmän käytävän sinne. Mitä pitkin kävellään. Mä oon vähän sellainen fiilis, että se vihollinen pystyy kävelemään noitten puskien yli tai jotain. Ainakin ne Water Dwellerit menee vedessä. Se on aika ilmiselvää. Niin miksei noi Venomitkin sitten menisi puskien yli. Ei oo kaukaa haettua. Olikos tää nyt syö? Ei. Kenellä se laite oli? Ok. Next unit. Ja sit täytyy tarkistaa toi ARC. Mulla on vähän sellainen fiilis, että sieltä voisi löytyä räjähteitä. Mars. Mars. Water bank? Hetkinen. Ground, ground, ground. Ground. Toi on water. Se ei varmaan voi poistua vedestä ollenkaan. Voisi kuvitella. Meneeköhän ne sitten... Tuo alhaalla oli vesialuetta. Siellä luolastossa. Ja sitten oikealla puolen kenttää on jonkinmoinen joki. Oliks tää nyt? Red Fox. Pidetään se. Oho. Joo, tää just... Just ja tosta pitäis löytää tulilinja. Eli... Pakkia. Ja sit... Autokannonilla. Antaa rallattaa tonne.
Ja... No se avasi reitin ylös. Ja sampuis vielä aimilla. Nice. Tuon pitäisi riittää. Oho. Siinä oli tommonenkin näppäin. O'Donnell. Tää porukka etenee nytten turhan tiukasti. Oho. Turhan tiukassa muodostelmassa. Onnettomuuksia on sattunut isommillakin väleillä. Tää on nyt semi-yksin tuolla. Jaas, nyt tulee sitten... No mennään sinne kunnolla. Onks tässä... On siinä open. Not enough X-Men points. Okei, mysteeri selviää. Ensi vuorolla. Jos sitä ei ammuta... Oho, selkää. Tämä on itse asiassa ihan hyvä kohta. Venomous Blood. Mars. Toi on varmaan aika kaukana. Ja toi kans. Sectoid. Venomous Blood. Little Push. Eli joo. Ne kulkee puskien yli. Ei hitsi. Mikähän tää oli? Ah, ois voinut kattoo info. Aha. Sellainen tyyppi. Ahas. Takapanssari on hiton korkee. Ja tähän jos osuu vielä kerran, niin kyllä lähtee. Jos osuu. Noin. Ja hyvä, puskiakin tuli raivattua. Olisi oikeastaan voinut ampua niitä puskia tuossa vielä kuoran lopussa, kun se olisi ollut vähän niin kuin ilmasta. Sectoid. Water Dweller. No tässä niillä ei varmaan ole mitään semmos... Eiku niin. Mikähän ton vihollisen nimi oli, joka tippui äsken? Olikohan se Venomous? Splurge Remains. Okei. Okay. Eli vihollisella ei välttämättä ole mitään semmosia Battle Droidin tapasia. Niinku viimeks, että hitto ne kesti. Selvä. Eli varmaan pitää mennä sen päälle. Pick up. Key. Selvä. Eli tää on varmaan siihen oveen. Joka näkyy siellä keskellä. Olikohan tässä oli vuoroja jäljellä. Nyt alkaa vähän tuntua siltä, että tästä tulee juoksukenttä. Koska. Tuo on toi luolasto alhaalla. Ja sen oven takana on jotain. Joka voisi olla sitten... Ei, siinä on kaksi tommoista arkkua. Lock chest.
locked door. Ja tossa on... Voikohan nää uida? Mut täällä ei oo mitään. Ja miten tänne luolastoon pääsee? Ja tää luolastossa on arkku. Olikohan tuo luolastossa lähtöpaikkoja silloin alussa? Et... Onkohan mä vaan bokannut tän tehtävän jo? Vähän alkaa tuntua siltä. Katsotaas. Eli... Autokannonilla voisi vetää tonne. Paljon sillä mahtaa olla. 40 ja 10 per snapshot. Ammuksia 20. No. Sammutaan snapillä. Mitä? Hups. Se oli marsekki. Nyt jo menee sekasin näissä. Tyypeissä. Corporal Red Fox. Ja Fire. Jos se vaikka osuisi tonne. No. Jotain puskia lähti. Nice. Täydellinen osuma. Koska kukaan ei muista sitä ensimmäistä. Tossa käy taas mitään järkeä, mitä mä höpisän. Ei sen väliä. Next on it. Noin. Olikos täällä nyt sitten... Katsotaan skanneria. Mä en ihan ole varma, että missä mennään. Okei. Tietäisin vähän mitä tehdä. Ja miten nää porukka käyttäytyy siellä vedessä. Tuleeko tässä joku teleportti tonne luolastoon tai... veden yli tonne toiselle puolelle, vai mitä pitää pyrkiä edes? Tää on nyt niinku... vähän hakuammuntaa. End move, joo. Niin, oliks tää nyt sitten... Joo, tällä vuorolla oli tehty toi. Joo... Onks toi sniperi? En tiedä. Venomous, toi on vedessä. Eli tämä voi kulkea millä tahansa terrainilla, noin tyypit. Sectoid. Näistä mä oon nyt vähän olettanut, että ne menee ainoastaan groundia pitkin. Ja yhden tappamisesta ei tullut victory pointsia ollenkaan. Mikähän toi Prot 0 on tuo alhaalla? Joo. Oliskohan pitänyt nyt laskea? Sektoidi. Hirveästi nää liikkuu, mutta mitään ei tapahdu. Ammutaas vielä kerran tuonne. Noin ja snapilla. Loistavaa.
Ai, 2-2. Noin. Niin joo, nyt vois varmaan olettaa, että niitten puskien yli pystyy... Oh shit. Pystyy ampumaan. Ja näkemään, mahdollisesti. Kukas tää on? Ok. Niin joo, pitää tarkistaa se. Se. Montako turnia on jäljellä? Toikin on kiva, että se ottaa sen avaimen käteen ja heittää sitten vaan reppuun aseen. Tää on O'Donnell. Joo. Tää on nyt... Ei voi sanoa, että hirveen jännää. Tää on vaan tämmönen... Et... Mitähän hittoo? Se on aina vähän tämmöstä... Vähän ikävä pelata tämmöstä, kun ei tiedä... kunnolla, että mikä se päämäärä niinku käytännössä on. Ja sitten, että onko jo muonnu. Kun toi luolasto tosiaan on nyt vähän mysteeri. Olisiko sinne pitänyt sijoittaa kaksi tyyppiä? Esimerkiksi. Joo. Annetaan vuoro tässä vaiheessa. Ja nyt... Yksi. Kaksi. Kolme. Kolme. Noniin. Mitä? Hetkinen. Oh no. Ei, mutta ei tää voi olla autokannon tyyppi. Mut mistä toi vihollinen tuli tähän? Se on niinku... Noi. Se vaan ilmestyi tuohon eteen. Eli... Onko nyt kolme? Kun yksi kuoli. No, vasta neljällä. Eli viisi. Kuusi. Mennä päivillä. Olettaa, että siellä on yksi enemmän vielä kuin yksi vähemmän. Eli mitä? 7, 8? 9? Tää oli ihan monimutkainen laskutoimitus. Jaas, jollakin ei opportunity fire. Ja turns left. 63. Eli tää menee... Varmaan ihan jees. Olikos tää nyt Red Fax? Kyllä. Se ehkä tarvis jonkun muun aseen. Just. Joo. Toistaiseksi vihollisen vastarinta on ollut heikkoa. Mut toi vihollinen, joka hyppäs tyhjästä niinku noin pitkälle, niin... Se on huolestuttavaa. Sanotaanko näin? Oho. Selvä. Nyt meni jo vähän joukot sekasi. Vaikka jouko on jäänyt kyllä kotiin tältä tehtävältä. Täällä on vaan korporaali Goldberry.
Mitäs skanneri sanois? Joo. Intern. Tässä laskee uudestaan. Ei tällä jaksa. No, meillä on 3. Neljä. Joo, 5. 6. Lähdin sinne seivata. Sitten käydä katsomassa alussa, että voitko sinne diploita tuonne alas kiinni. Auks 7. 8. 9. Mahdollisesti. Oletetaan, niitä on 10. Vaikka... No nyt tää tosiaan autokannon tyyppi on aika turhaa. Ois pitänyt antaa sille edes joku pistoli varmaan se, eikö? Pitäisikö sen lähteä alas tosta? Kokeillaan, mitä tapahtuu autosotilla. Joo, se vetäisi siihen itselleen reiti. Eli sekin voi mennä tonne. Täälläkin vähän ylempänä kuin mä muistin. Ei vieläkään ketään. Onhan tässä nyt pari splörtsiä tullut, mutta... Niitä sektoireja mä vähän odotan, että minkälaisia ne on tässä pelissä. Olikos... Marsik? Joo. Oho. Virheitä tulee nyt. Kauheesti. Oikeastaan... Fuck it. Mennään tänne alas. Joo. Ei vieläkään mitään. Okei. Toi tyyppi. Kukas se siellä? Se voi liikkua vähän rohkeammin. Nyt on liikaa yhdessä läjässä. Next, next, next. Jaa, okei, any turn. Toi on tuolla varmaan toisella puolella kenttää. Samoin toi. Mutta näistä muista ei kyllä tiedä. No, water dwellerit tietää, että ne on vesialueella ainoa. Onkohan ne sektorit siellä luolastossa? Ups. Tää on nyt kun ei tapahdu mitään, niin tekee vielä helpommin virheitä kuin normaalisti. Mitäs tässä olisi mahdollisuutena? Splurge remains. Joo, ei siinä muuta pitänyt. Mitä? Luulin nähneeni jotain. Mut se on vaan toi object in use. Se oli vaan erivärisellä fontilla vähän siellä.
Nyt menee vähän vauhdilla. Joo, siitä. Tyhjennetään nyt tuotakin vähän. Saaris jotain actionia, kun... Että... Kiersinkö mä jo kaikki läpi vai? En varmana kiertänyt. Mä oon jotenkin ite rikkonut taas toi systeemi tossa, että... Noni. Joo, rohkeasti vaan. Niin se avaintyyppi menis, onks se toi? Sen pitäisi päästä... Olikohan se tästä suoraan oikealle? Joo, kai se on. Joo, avaintyyppi. Mut. My name is Lurch. Tää protomäärä muuttuu äsken. Sille yhdelle. Miks tähän? Yes, it's sweet. Ei hitsi. Next unit. Nyt mä aloin kyllä vähän sitä mieltä, että mun pitää seivata, käydä tarkistamassa se alun deploy ja että onko siinä tehnyt jonkun virheen. Jotenkin tuntuu, että toi luolasto on aikamoisin tärkeä. Tän tehtävän kannalta. Mut se on just kun ei oo niinku... mitään manuaalia, eikä... Taas tällä oli spesiaalit. Minkäänlaisia opasteita. Mikä on oikeastaan hyvä kinasia välillä. Mut tämmösiä nämä vanhat pelit oli, että... Että täytyy paljon keksiä itse. Ja ratkaisut saattaa olla ihan hämäriä. Oh. Eli joo. Kohta on tämän miniluolaston. Tai no, aika samaa kokoa täällä luolaston kuin toi toinenkin. Mut kuitenkin, kohta on päässyt tästä läpi. Just. Virheitä sattuu, virhe sattuu. Oho. Mä klikkailen siis, tai klikkailen ja klikkailen. Taputtelen koko ajan. Tässä on kyllä avoimia kysymyksiä paljon, että ei täällä näy ainakaan olevan mitään teleportteja tai muuta. Mut. Täytyy kokeilla, mä seivaan ja
Insert safe disk. Katsotaan onnistuuko. Safe disk ja... Hold on, press A key. Ok. Painetaan tuohon vielä tallenna tila. Ja mä en tähän pausen ja käyn tsekkailemassa tuolta asetuksia. No niin. Joo, mä kävin tsekkaamassa mitä tapahtuu, kun laittaa uuden pelin tähän kenttään ja joo, en mä kyllä missannut mitään, että ei siellä ollut mahdollisuutta mennä luolastoon. Et ei saa pidä komentaa mitään kahta erillistä tiimiä. Ainakaan. Eli vastaus on noissa arkuissa varmaan. Pakko lähteä siitä olettamuksesta liikkeelle. Noin. Ai, skalleri. No, mutta katsotaan nyt, missäs nää joukot on. Eli kohta saavutaan todennäköisesti vaaralliselle alueelle. Mikäs täällä oli? Noin, juu. Next. Ja tää on spesialisti. Missä se nyt on? Tossa on arkkuhuone. Joten... Tää... Autokannon tyyppi on nyt sellainen... riski. Se saavutti nyt ton rajan. Ups. Vähän huonoa liikkumista. Mut nyt saa edetä rohkeasti. Olikos tällä? Joo. Next. Olikos tää nyt se... avainhenkilö. Ammutaan tuohon kerran. Noin. Eli tää etenee ihan hyvin. Mitäs tämä? Joo. Ja tää oli asemissa täällä. Autokannoni. Saa tääkin edetä ihan rohkeasti vaan. Se pitää saada nopeasti tonne avoimeen tilaan. Joo. Täytyy muistaa se avainhenkilö vaan. Todennäköisesti nyt kun pääsee tonne arkkuhuoneelle, niin alkaa tulla uudelleen vastarintaa. Tai no, sitä vastarinnaksi voi kutsua. Vähän tuntuu siltä, että niinku nää meidän tiimiläiset on tämmösiä, että hän tulee tänne, ammuskelee kaikkia ja noi alienit yrittää vaan henkailla tuolla omissa oloissaan. Nyt tehdäänkin
tämmönen jippo. Paljon siinä? 3. Sehän kesti. 22. Ammutaan vielä yksi näpäri. Snäpäri. No. No niin, epä. Ja toi takasi. Vahtimaan. Tää on kyllä... Tää oli varmaan avainhenkilö. Ok. Aivan. Täytyy muuten varmistaa tai varautua siihen, että tuolla lukitussa huoneessa on epämiellyttäväkin yllätys. Just. Tää on nyt vähän tyhmää. Tää on snipu ja spesialisti. Ah, tää on tässä. Ok. No, vedetään siihen. Kukas tää oli? Red Fax ja auto. Oho, se oli jo liikkunut. No. Toivotaan parasta. Mikähän toi? Ahaa! Prot vaihtuu silloin, kun ne menee puskissa. Eli antako sitten lisäarmoria niille? Ikään kuin. Vai onko tässä joku... Että se vaikuttaa osumisprosenttiin? Paha sanoa, kun näin. Näin vanha peli. Niin tää... Ei nyt anna niin paljon informaatiota. Kuin joku XCOM 2 esimerkiksi. Fire. Ammutaan sinne vaan. Siellä on vihollisia jossain. Oho. Okei. Two enemy. Has. Tässä oli yksi tilanne, jota mä en ottanut huomioon, että autokannista tosiaan loppuu ammukset. Voi. Two enemies. Anne. Ja ne on vielä ikävästi. Voi hitto. No. Niin jo, info. Paskat armorit. Ammutaan 4. Oho. Constitution. Niillä on paljon healthia. Eli... Nää voi vielä ampua. 3. Yhdestä se kyllä kuolee. Jepulis. Jätetään toistaiseksi siihen se tyyppi. Ja tämä. Ei näin. Täällä on... Miksei sen näe sitä? Onks toi pikku puska tiellä?
34, ahaa, mutta oli se. Nice. 28. Noniin, 5 osumaa taisi vaatia. Jeps, ja taaksepäin. Joo, tääkin voidaan laittaa sivuun. Jes, täällä oli tilanne. Ok. Eli tuolta puskista voi tulla porukkaa. Täytyy olettaa sillä tavalla. Tälläkin voisi vähän ammuskella tonne. Pääsee tonne rantaan. Edelleen en kyllä tiedä, että mitä pitää tehdä. Mitäs spesialisti? End move vaan. Ja next. Ok. Kanali. Oliks toi splurke? Oli. Ja grafiikka ei ihan niinku soveltunut jokeen. Riverbank. Eli toi on ainakin vielä siellä. Mä luen nää sektorit henkaa siellä alaluostussa. Water dwellereita on kuollut nyt 2. Niin joo. Mä en tarkistanut alussa equipment tai sitä ostovalikkoa ollenkaan, että entä jos siellä on jotain, no, tyyliin kumiveneitä, henkilökohtaisia siirtimiä, tai jotain muuta. One enemy. Oliko se tossa? Ei. Oho. Ja se on sammakko. Tehdäänpäs näin. Ei kannata tuolta asti ruveta. Se sammakko on tossa. No sanotaan, että tää on kannattavampaa. Joo. Noin. 37. Joo, antaa mennä vaan. Ai. Paljon siellä? 31. Nyt on huono päivä tällä. Mä en katson tarkemmin. 3 vaan. No. 19. Eli 6. Ehkä tää riittää. Nice. Paljon sinne jäi jotain? 15, kun ei sentään. Se voi tulla piiloonkin vielä. Yeah.
Jaa. Mennään siihen. Täällä on tää MK1, eli specialisti. Noin. Sit autocannoni. Autocannonia vois kyllä. Tuolla specialistilla olisi lightsaber. Se voi heittää specialistille. Just. Ei kun... Chains. Ei varmaan oo tarpeeksi action pointteja. Key. Fire. Vähän luulen, että toi ovi pitää räjäyttää. Toinen vaihtoehto on se security device. Jos. Olikos toi mikä tyyppi? Ai. Kaksi ammusta. Joo. Ai. Sektoid. Okei. Okay. Alienit sai 13 pistettä. Tää on nyt... Missä se on? Tuolla. Tää on vähän huono. Kohta. 25. End fire. Oo. No, mä en oo huolissani tosta duelleristä. Vaan siitä ovesta. Koska nyt ei oo kyllä räjähteitä matkassa. Ja se avain on... No, vähän sellainen kuin se on. Mä en osaa käyttää sitä. Eli... Kokeillaan vielä... Ei, siellä tulee close combat vaan. Sit tällä on... Security device. Ei. Ja close combat. Oi voi. No, toi saa aseen. Ja suoralla.
Ja ammusten määrää voisi 2, voi hitto. Alkaa käymään vähin. Olikos tällä mikä tilanne? 22. When in doubt, use force. Kuitenkin tää vaatii jonkun hemmetin autokannon. Tai sen räjähtee. Ei auta, ei auta. Tota. Mä teen ehkäpäs nyt pienen tarkistuksen, että vaatiko toisen räjähteen. Tai sitten mä voin jatkaa tulittamista. On myös käytettävissä lightsaber. Vähän tuntuu nyt, että tää ei ihan me näillä eväillä läpi. Mitä? Jaa, se on tuo kaukana. Ja 2 ammusta. Mitäs se sano? 11 ja 23. Eli snap. Koska on vaan 2 ammusta, niin yhtä hyvin voi yrittää totakin tehdä. Super Connelly. Onks tää nyt sama? Oo. Ikävässä paikassa. Joo. Oho. Connelly. What a surprise. Victory points 13. Onko se niin sanotaan näyttävä vihollisen victory point? Jep. Eli äsken mä näin kyllä jotain mitä ei pitänyt. Just not enough action points. Mut ihan kun täällä olisi ollut vihollinen. Damn it. Jatketaan. Kun nyt näyttää jo huolestuttavalta tää ammustilanne, tosin mä en tiedä, että jos nää pystyy uimaan, niin ehkä se tavoite onkin mennä ton joen yli, mut tosiaan en tiedä varmaksi. Yritin tässä välissä kattoo vähän YouTube-videoa, mutta se tyyppi luovutti, koska sen peli kaatu. Mitäs täällä oli? Niin joo, sit oli se yksi mystinen. Mitäs hypätään? Aha!
Nice. Eli siellä pystyy kulkeen. Oh, scanneri. Ok. Ok. No, lähetetään porukka joen yli. Vai... No, tai yksi voi ehkä tulittaa tuota ovea. Mut ei täällä kyllä niinku... Ei tonne alaluolastoon pääse. Ja siellä on ihan varmasti ne sektoidit, eli... Mikähän se on jutun juoni? Oho, mistäs toi ilmestyy? Jaa, mut sille ei ole ammuksia kuitenkaan. Kanali. 5 ammusta. Jaa, sinne. Ammutaan kaikki 5. Tällä oli muuten selkäpanssari just kova. Just my luck. Just. Ja Connelly. Joo. Mikäs tällä oli? One enemy. Siitä Marsekkiin. Ja. Kanali on kuollut. Hitto, no mulla on ihan kun olisi mielikuva, että tuo, mä oon liikkunut tuolla alaluolastossa. Joskus. Mut... No justiinsa, että... Jos muistikuvat on 25 vuotta vanhoja, niin ne on todennäköisesti muuttunut. Moneen kertaan, eikä niihin voi luottaa. Tosin... En mä muistellut kyllä tätä Laser Squadia vuosien varrella, joten... Vähän sanoo. No niin. Tää tyyppi ei osunut viimeksi mihinkä. Joo. Lisää vaan. Ehkä se osuu. Tai sitten mitä suettaa? 13. No ei. Nice. Tai... Otetaan takaisin. Ei kovin naisia, mutta... Hyväksytään. And move. Ja next. Eli... Spesialisti on tossa. Ilmestyyköhän tuolta... Oho, oi paska. Ilmestyyköhän tuolta puskista vielä. Lisää porukkaa. Mikäs täällä oli tilanne? Aha. Niin joo, silloin nyt tietysti lipas. Vois ton aseen pudottaa. Ensi vuorolla. Mikäs tässä oli? Joo. Chains ja katsotaan 2 ammusta. Se ei ole hyvä tilanne. Tuota.
Tehdään testi. Ei. Toi avain häiritsee niin paljon. Key. Mihin se on? Change, drop, fire. En tiedä. Toi. Katsotaan. Jahas. Mitä? Ai tää oli O'Donnell. Kuka sitten kuoli? No toi ainakin. Mitä? Nyt kyllä tuli joku tuolta selkää. Scanner. Aliens. Ei näy ketään. Onpas kummallista. Riverbank. Next. Ai niin. Onks tälle 11 ammusta? Ja yksi vielä, noin. Siinä. No niin. En ole hullu. Noin se tippu. Joo. O'Donnell. Näin nopeasti unohtuu nimet. Joo. Nyt. Ahaa. Drop. Sillä taisi olla se. Autokannoni kädessä. Ah, nyt sen pitäisi vielä ladata. Ei riitä. Jostain syystä lataaminen vie tosi paljon. Action pointsia. Ah, meni skanneri. Joo. Katsotaan. Ei, tonne spafnaa noita. Oi toi. Niin tää on tää niin surkea ampuja. Oho. Tietysti heti kun laittaa enemmän, niin alkaa osua. Noin. Joo. Katsotaan. Vähän semmonen kutina tossa on, että se security device pitää saada toiselle puolen tätä jokea. Et lähdetään nyt siitä liikkeelle. Change ja ei hitto 4 aamusta.
Ja lisää ei tule. Paitsi. Okei. Okay. Se on kuollut. Toi pakittaminen vie tosi paljon. Noin. Kukas? Marsit. Autokan. Ok. Ja sit on specialisti, eiks vaan? Laitetaan se vähän niinku kyttään tonne ylös, koska mä luulen, että siellä vaan spafnaa niitä loputtomasti. Juu. Red Fax. Ei, no sille ei oo ammuksiakaan. Corporal Goldbear. No, ammutaan. 35. Eli aimillä. Nice. Ja snapperillä. Nice. Joo. Turns left 50. Voisi tehdä tuohon tallennuksen. Ei. Taas painoin väärää. Weapon is loaded. Tota. Mikäs tällä oli? Just. Tyhjä ase. No niin, 20 ammusta lisää. Jaas. Mennään tuohon kivien taakse piiloon. Hitto, nyt tulee taas. Jaas. Vähän piiloon mukamas. Ei. Toi on ehkä vähän kuollut tyyppi jo. Niin joo, paljon. 2. Ei hyvä. Niin joo, nyt pitää tarkistaa kyllä. Joo, 15 tähän on loistava. Ja se on O'Donnell. Eli siihen tyyppiin voi luottaa. Ja toi specialisti saa nyt vähän russia tonne. Noin. Ja taas spafnaava tyyppi. Hetkinen. Tää Chomsky. Onks tossa välissä mun omia? O'Donnell. Mitä? Action points 0. Miks? Tää sai opportunity. Ei, mutta O'Donnellilla... Ei saa amperi. O'Donnellilla oli kyllä action pointseja. Mut se näytti jostain syystä nolla. Ja vaan saada se security device tonne toiselle puolelle. Se voi olla tän päämäärä, että se saadaan kentän toiselle puolelle. Mut... Arvailua. Joo. Eli se tyyppi. Tai lisko, whatever. Katsotaas.
Select ja... Mitä? Aha. Ja... On se vihollinen vielä siellä. Okei. Okay. Tää pukaa. Jaas, ensimmäisellä. Ja no ammo left. Okei. Okay. Load. Weapon is loaded. Meillä oli ammuksiakin vielä. Nyt se on vastarannalla. Onks täällä? Ei täällä on mitään. Varsinaisesti mihin viedä sitä. Ja tämä. Laitetaan vähän sivumpaa. Change. Aseessa on ammuksia. Tää tyyppi on nyt kyllä. Liian kaukana kaikesta. Tää tarvis ammuksia. Saikin niitä. Ja... Just. No. Cancel. Ai, se ei voi liikkua mihinkään. Se on vähän huonosti tossa. No taas. Enter. Vihollisia spafna. Noin. Just. Mut ei tää... Siis mihin se avain? Miten sitä käytetään? Ja toi tieto, että... No, katsotaan vielä. Tämä. Täällä on autosotti. Ammutaan sinne. Noin. Se tieto, että tää pitäisi viedä kentän toiselle puolelle, niin varmaan väärä. Sieltä liskoja tippuu, liskoja tippuu. Joo. End of opportunity fire. Ei hitsi, tää kyllä nyt etene. Vihollisella on loputtomasti joukkoja. Muuta loppuu ammukset ja tyypit. Ennen pitkää. No. Ehkä täytyy tosta katsoa, mitä tässä pitäisi tehdä tässä kentässä. Mm,
Okei, jatketaan. Corporal Hansen has panicked. Miksi? Pick up. Ja niin se pudotti vaan ton. Mut tota noin. Katsotaas, vaihdetaan toisen käteen. Joo, okei. Eli se vaan piti viedä se security device viimeiseen ruutuun tuolla oikealla puolen. Nyt jäi vaan epäselväksi, että mitähän hittoa se luolasto olisi alhaalla. Että onks tuo joku teleportti niistä arkuista sinne. Ja niinku... miksi sinne edes haluais mennä, jos tolla voittaa peli. Et tää on aika hämärää suunnittelua. Mut. Oho, automaattitulitus asetettu käyttöön. Ai niin, game diski takaisin. Mut joo. Tämä oli sitten Laser Squad pelaamisen viimeinen osa. Nyt loppu kentät, ainakin tästä versiosta. Mut tähän on ilmeisesti joku expansioni, jossa on yksi tai kaksi kenttää. Mut mulla ei sellaisia tässä ole, joten julistetaan tämä nyt sitten ensimmäiseksi valmiiksi pelisarjaksi. Mikä ehkä menee YouTubeen. Tää oli vähän laiskaan pelaamista tää, varsinkin tää vitoskenttä. Et katsotaan, pitääkö tosta vähän nopeuttaa sitä tai jotain, mutta tää oli tämmönen testisarja. Et kiitoksia, jos jotenkin ihmeessä oot selviytynyt tänne asti, niin oot kyllä aika sankari. Kiitoksia siitä. Katsotaan, mikä on seuraava peli.